valokuvattua paperinuottia Musescoreen. Sijoitetaan tämä nuotti tasaisena johonkin paikkaan, jossa saa niin tasaiseksi, ja valaistus on hyvä joka suunnalla, ettei ole varjoja. Täällä on valoa riittävästi, ja vaikka kännykässä tuodaan lähellekin, niin valoa tulee joka suunnalta ja kuva saadaan otettua tarkkaan. Ja käytetään kännykässä RAW, eli mahdollisimman tarkkaa korkeata resoluutiota, ja otetaan kuva. Ja kun kuva on otettu, niin sen jälkeen se kuva täytyy sitten totta kai lähettää tietokoneelle, ja se käy helpoiten esimerkiksi sähköpostilla. Rajataan hieman kuvaa. Tämä voi täällä kännykässä editoida. Nyt lähetetään se esimerkiksi iCloud-linkkinä. Sähköpostilla esimerkiksi. Tai sitten niin voidaan lähettää se myöskin ihan vaihtoehtoisena tapana suoraan, niin joko linkkinä niin kuin äsken, tai sitten niin suoraan liitetään se äskeinen kuva pakkaamattomana täysiresoluutiokuvana. Lähetetään tämä kuva tietokoneelle suurella resoluutiolla iCloud-linkkinä, Android-linkkinä, sähköpostia. Tärkeää, että se on pakkaamaton, mielellään RAW suurella resoluutiolla. Ja kuten nähdään, niin vaikka kuinka tätä zoomataan, niin kuva on kuitenkin hyvinkin terävä. Tallennetaan se tietokoneelle JPEG-muodossa. Ja tämän jälkeen otetaan Audiveris. Audiveris. Musescore käyttää itsessäänkin PDF-importissa Audiveristä pohjalla mutkat suoriksi. Eli Musescoressa input PDF, se tekee tulkinnan, ja sen jälkeen se on sitten semmoinen, että miten hyvin on onnistunut ottaa kuvaan, mutta Audiveristä sen voi ladata tietokoneelle, jolloin sitä pääsee editoimaan hieman tarkemmin, ja tämä on suositeltavin tapa nuottien importtaamiseen. Yksinkertaisissa nuoteissa toki se PDF-import toimii suoraan, mutta jos on vähänkin enemmän semmoinen karkeampi nuotti, isompi nuotti muuta, niin Audiveris on se työkalu, jota käytetään. Löytyy suoraan audiveris.com, free download, open source, jne. Ja mihinkä se on saatavilla? Totta kai Vinkariin, Maciin, Linuxiin, jolloin käytöllä oikeastaan ei ole mitään esteitä. Ja Audiveris on itsessään hyvin yksinkertainen ohjelma. Kun sitä käytetään, niin käynnistetään ohjelma, otetaan input täältä, ja sen jälkeen tämä JPEG-kuva, mikä on PDF, TIFF, mikä tahansa tämmöinen kuva. Ja ladataan se, ja sen jälkeen niin käsketään se tunnistaa sen nuotti. Tämä on Audiveris pähkinänkuoressa. Noin. Ja mitä se teki nyt tässä vaiheessa, niin teki siitä kaksivärikuvan. Joten täällä kun katsotaan tätä, niin täällä on kaikkea, tää on hyvin terävän näköinen kuva. Ja mitä se sitten saattaa tehdä, että se saattaa tunnistaa jotain kummallisuuksia, mutta nyt otetaan tässä vaiheessa sitten ihan suoraan sheet, transcribe, eli tunnista tämä. Ja sitten katsotaan mitä se tekee. Nyt se rupeaa tunnistamaan sitä. Se löysi tahtilain 2/4. Niin kuin näkyy, niin nyt se on aika hyvin jo ehtinyt tunnistaa. Ja täältä nähdään jo silmällä, että tuolta tulee staccato. Eikä se tunnista tuon äänpilkun staccato-merkiksi. Ja samoin tuo E-mollista jostain sitä tunnistaa staccato-merkiksi. Eli katsotaan tää, että täällä ei virheitä. Tuolla on myöskin staccato. Jatketaan editointia. Poistetaan staccatoja täältä. Ja
koska se tunnistaa näitä tekstejä. Sitten täältä löytyy muun muassa tämmöinen kuin pianissimo ja korotusmerkki. Ja otetaan stakkaatot pois, koska se löytää nämä äänpilkut ja kaikki pisteet muut, niin se helposti tunnistaa ne stakkaatoksi. Ja sitten näitä voi editoida toki Musescoressa, mutta ne kannattaa tehdä täällä mahdollisimman paljon työtä. Tuolta löytyy muun muassa yksi kappale pidennystä, ja tämä kannattaa tehdä jo tällä puolella. Eli valitaan tuo piste tuolta, ja sieltä löytyy hiiren kakkosnappilla valikko, jossa on nämä glyphit. Haetaan täältä nuotin pää, ja sieltä otetaan semmoinen kuin augmentation dot. Augmentation dot, jolla se tulee oikeaoppisesti. Ja editoida loppuun nämä. Editoin nämä loput tämmöiset pienet jutut täältä pois. Otetaan tässä välissä sitten tämmönen kuin yksi toinen nuotti ja vääryysvallan saapi. Ja tästä näkee jo, että tämä kuva, niin vaikka tämä on ihan riittävä resoluutio tässä, niin täällä on joitakin semmoisia ongelmia. Ja tuossa on alkusoitto, mutta suuri ongelma tässä tulee tämmöinen, mikä on myrkkyä Musescorelle, on tämä tämmöinen vaihtuva tahtisuus, eli tämä on 3/4, 2/4, eikä osa tahdeista on 3/4, osa niin 2/4, että jos laskee täältä, niin tästähän näkee suoraan, että tuossa on näin. Ja sen jo tietää, että tätä se ei tule tunnistamaan järjellisesti, mutta katsotaanpas, tämä on mitään muuta ihan opettava. Tämä on tämmöinen välipala tässä. Tästä jo nähdään, mitä rupeaa tapahtumaan. Se tunnistaa nämä merkit oikein hyvä. Unohdetaan tuo alkupätkä tuossa, niin tämä on ehkä kiinnostavampi tää. Pannaan pauselle, niin se saa rauhoittaa. Okei, katsotaanpas mitä se saa aikaiseksi. Otetaan täältä alusta. Ja tähän ei auta, vaikka kuinka hyvä kuva, niin täällä esimerkiksi on tämmöinen, se tunnisti tämän merkinkin ihan kummallisesti, eli avaimeksi. Ja jos täältä lähdetään tutkimaan tätä, niin tonne se on tehnyt jonkun ihmeviivan. Tonne, jos tota katsoo tarkkaan, niin tuolla se on tunnistanut tänne, tämä trioli, eli tämä kolmosen tänne lykännyt näin, joten tämä pitää editoida tätä pois, jos siihen noin. Ja niin edelleen, tommosia. Ja katsotaan täältä sitten, täällä on joitakin kohtia, joita kannattaa tarkistaa. Mennäänpäs tänne ihan alkuun, tuohon noin. Tuolta se tunnistaa tahdin, okei. Mutta tonne vaan tullut yhtä sykeröä tästä. Niin näitä kannattaa editoida Audiveriksen puolella. Koska Musescorissa tämmöiset epätahtiset, sellaiset tahdit, mitkä jää vajaaksi, niin se tekee niistä muokattuja tahteja. Jolloin sitä on todella hankala sitten editoida jäljestäpäin. Että kun käydään läpi, niin no, sanotaan näin, graafinen muokkaus on kuitenkin, vaikka se on työlästä, niin se on silti niin täällä silti helpompaa. Joten otetaan täältä taas glyfejä ja määritellään täältä rest, quarter rest. Tuolla on sarppi, ja sitten tämä, niin tässä tulkitsee yhdeksi merkiksi, tämä on vähän inhottavaa, että tätä ei saa oikeastaan varsinaisesti korjattua Audiveriksen puolelle, että se täytyy sitten vaan sitä korjata Musessa. Mutta tänne saadaan silti glyfi. Tuolta otetaan puolinote ylös. Ja antaako se laittaa oikeaan kohtaan? Eipä anna. Mutta antaa se olla tuossa, koska se on nyt paikallaan, niin se sitten kuitenkin tekee järjesti. Tämäkin saadaan täältä korjattua glyfi. Slurri tonne noin. Tuossa on puolinuotti. Otetaan se glyfi. Täältä. Puolinuotti alas. Tulee tuohon. Tuolla on se augmentation dotti. Noin. Ja täältä sitten homma jatkuu samalla tavalla tuossa, kun on tuo puolinuotti, niin toi neljännesnuotti tuossa, niin otetaan tuolta glyfi. Quarter. Ja sitten täällä on
tämmöisiä, mitä se jostakin syystä tunnistaa, että se keksikö täällä joka taukoo, vaan siellä on niin koko nuotti ja augmentation dotti, ja sitten tuolla tuo taukohomma. Noin. Eli kun tätä katsotaan näin, niin täällä joutuisi vähän enemmän tekemään työtä näiden suhteen. Eli tää ei ole ihan täydellisesti tunnistanut, mutta kun katsoo tätä, niin ihan ok tää kuitenkin on. Mutta tää oli tämmönen välipala tästä, että jos tunnistus ei ole täydellinen, ja täällä nähdään, että tämä on tosi inhottavaa myöskin tämä kaksitahtisuus, että mä melkein lähtisin tätä editoimaan tämän tyyppistä nuottia niin, johtuen tämän Musescoren niin puutteista, niin Musescoressa tämmönen tehdään siten, että täällä on 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, niin mä tekisin ihan näin, että mä Musescoressa laittaisin tämän tahtilajimerkinnän aina tämän tahdin alkuun, eli tuohon 3/4, 3/4, 2/4, 3/4 INE, ja sitten valittisin täältä piilota, että ne ei näy siellä, ja sitten tähän alkuun pistäisin tämän tahtilajimerkinnän ihan tekstinä. Ja miten se sitten täällä kannattaisi tehdä, niin jopa tehdä näin, että lähtee editoimaan tätä jopa niin, että ottaa täältä nämä tahtimerkinnät välistä pois, jolloin se olisi ihan täysin tahditon kappale, siis asiallinen kappale, mutta siis ilman tahteja. Niin poistaisi nämä kaikki väliviivat, jolloin sitä ei olisi tahtia ollenkaan, jolloin se pystyisi niin jakamaan siinä Musescoressa paremmin tahteihin. Tämä on tämmöistä niin editointia, mikä kannattaa tehdä graafisella puolella ja mikä museessa, että museo on hyvin formaalinen Musescore, jolloin se vaatisi sitä, että nämä kaikki olisi niin kuin, oikein, ja sitten jos se lähtee vääntämään sitä, niin sitten yhtäkkiä vaan semmoinen se rupeaa lainausmerkissä muljahtelemaan sen nuotti siinä silmiessä, ja sitten yllättäen joutuukin tekemään paljon enemmän työtä. Niin, mutta siihen tulee semmoinen tätsi siihen, että mikä tehdään täällä graafisella puolella, ja mikä sitten tuolla Musescoren puolella. Selvä. Jatketaan tätä nuottia, Pärskyy Pirtin pärenpalo. Niin nyt tämä näyttää aivan oikealta täällä. Täällä ei ole ylimääräisiä stakkautta ja täällä ei ole niitä semmoisia kummallisia väkäisiä, mitä se vielä tekee tänne ja niin edelleen. Niin tää näyttää nyt oikealta. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä eksportataan museen, niin sitten siellä nähdään, että menikö se kunnolla. Todennäköisesti meni. Mutta jos ei, niin sitten voi tehdä sillä lailla, että taas täälläkään editoimissa ja tuo uudestaan museen. Että aina kannattaa katsoa, että mikä kannattaa tehdä graafisella puolella ja mikä sitten siellä Musescoren puolella. Ja kannattaa muistaa, että tämä nuotti itse asiassa on hyvin yksinkertainen, todella yksinkertainen nuotti. Ja pitemmässä nuotissa niin kannattaa sitten muistaa, että on olemassa miljoonia keinoja muokata sitä nuottia. Yksi sellainen hyvä konsti voi olla, että esimerkiksi ottaa sen nuotin, tulostaa sen paperille, palottelee sen ja tekee ihan leikkaa liimaa paperityönä. Se on yksi hyvä konsti, mitä voi tehdä. Ja sitten myöskin kuvakäsittelykeinoja ja muita tämmöisiä. Ja painotan tässä nimenomaan, että nyt me leikitään tämmöisellä yksinkertaisella nuotilla. Sitten jos otetaan joku tommonen monisivuinen nuotti, niin siellä kannattaa tosissaan vähän opetella tätä Audiverixin käyttöä ja Musescoren käyttöä. Mutta tässä nyt on yksinkertainen esimerkki. Eteenpäin, on elävä mieli. Ja nyt tässä vaiheessa otetaan Export Sheet as. Ja talletaan toi Pärskyy 1 MXL. Eli tää on XML-tiedosto, musiikki XML, noin. Siinä on turha upota sinne, mitä se sisältää. Se on XML-tiedosto, sitä pystyy XML-editorillakin editoimaan, mutta se taas menee. No se menee taas. Nyt sitten otetaan tuo Musescore tiedosto, avaa. FTMP Pärskyy tuolla ja nyt jännitys tiivistyy ja katsotaan. Okei, tästä se sitten on. Pärskyy Pirtin palo. Ainakin päällisin puolin tää näyttäisi hyvin. Ja mulla on täällä oletuksena piano. Siellä pitäisi periaatteessa olla mahdollisuus tehdä, että tämä olisi aina harmonikkanuotti, mutta mä en ole koskaan saanut aikaiseksi tätä musea. Mutta katsotaan miltä se kuulostaa niin ensimmäisenä, kun pannaan tää soimaan. Ainakin tahti on vähän liian nopea.
Eikö se pitää Pärsky-Pirtin? Eikö se on vähän hitaampi toi? Ja otetaan tähän nyt tässä vaiheessa, että nyt me ollaan saatu tuotua tämä nuotti, että ensimmäisen me ollaan valokuvattu se, siirretty tietokoneelle ja sitten Audiveriksellä vähän sitä editoitu. Nyt mennään tänne Musescoren puolelle ja tässä vaiheessa kannattaa tehdä tietenkin se, mikä on aika fiksua, niin tallettaa se ja tarvitaan se tuo pärsky noin. Tempo. Olisiko tuo ja näppi tuntuu tuolta toisaalta se on aika lähelle. Kuunnellaanpas. Ei. Se on ton kuulonen. Ja sitten jos otetaan vähän se alku, mitä se äsken ehdotti. No ei, tää voisi olla ihan hyvä. Selvä. Nyt kun lähdetään tätä jatkamaan, niin täältä voi lähteä sitten tekemään hommaa eteenpäin. Vaihdetaan soitin ensinnäkin oikeaksi. Vapaalehdykäsoitin harmonikka, jolloin se alkaa kuulostaa tältä. Ei paha. Semmonen. Ja niin kuin nähdään täällä, niin edelleenkin siellä on näitä tämmöisiä, mitä se joskus tulkihteli. Tuolla se Augmentation, toi mikä toi Staccato-merkki tuolla muun muassa. Mutta aika hyvin mä sain ne siivottua sieltä. Ja nyt jos tätä lähdettäisiin editoimaan, niin harmonikkanuotiksi, niin se semmonen pähkinänkuoressa se menee oikeastaan niin, että katsotaan tämä, no jos tämä olisi koraali, niin koraalissahan se kulkisi näin, että tämä alin bassonootti täällä, niin täällä olisi taas jalkio. Koraalissahan tämä olisi jalkio, jolloin tässä voitaisiin soittaa niin kuin tuolta bassopuolelta ihan niin kuin alkaen perusbassoina. Mutta jos tätä lähdetään nyt tästä editoimaan, niin sehän tarkoittaisi melkeinpä sitä, että no mä näytän tässä niin kuin, tämän vaikka tämän ensimmäisen tämän. Ja tää nyt tunnistaa se hauskasti näin, että mä melkein tekisin tämmöisen tempun näin, että vaihtaisin nämä tästä no tuonne loppuun asti. Tuollakin voisi olla, no tuolla se tunnisti jo se oikein kakkoseksi. Tuo on kakkonen. Mutta jos ottaisi tuolta, niin no niin. Ja täältä sitten valitaan tuolta ääni kakkonen, käytä ääntä 2. Noin. Ja sitten täällä on täällä basso diskanttipuolella, niin kuin täällä on hauska, että täällä ei ole näitä tämmöisiä, mutta täälläkin kannattaa täällä diskanttipuolella tehdä sillä tavalla, että jos se ei tunnista sitä automaattisesti, niin tehdään niin, että täällä kulkee ykkösääni, kakkosääni, kolmosääni ja niin edelleen. Koska se helpottaa tätä editointia. Mutta jos nyt lähdetään tätä kahtomaan, niin tehdään tämmönen raaka temppu tässä ensimmäisenä, eli työkalut yhdistä. Noin. Ja nyt kun täällä nähdään, että mitä se teki, niin se yhdisti nämä basson ja diskantin tänne niin kuin diskanttipuolelle. Ja nyt sitten, jos tästä lähdetään hommaa eteenpäin tekemään, niin otetaan tuolta valintasuorit, se oli täällä jossain valikoissa. Mä otan täältä ton ääni ykkösen näin ja poistan sitten täältä bassoista tuon kulun. Ja
sitten mä otan tuolta ääni 2 näin ja vaihan sen täältä ykkösääneksi noin. Mulla on edelleen tuo ääni 2, jolloin mä sitten otan täältä nämä ylimääräiset tauot pois. Ja sitten sen jälkeen täältä diskanttipuolelta mä otan nämä noin pois. Eli tästä lähtee tämä raakavedos liikkeelle näin. Ja jos tätä soitettaisiin perusbassoilla, niin mä ottaisin sen sitten ihan näin. Ja siirtäisin oktaavia alemmaksi. Ja tää näyttää näitä noin 4 alas. Ja tommosesta. Ja nyt sitten lähdettäisiin ihan niin kuin tutkimaan tätä nuottia, että missä sävellajissa tää kulkee. E-mollin kappale. Jos täältä katsotaan, niin tuolta löytyisi E, G, H. Niin tossa suoraan, jos heti E-molli sointu, tää voisi olla ehkä harmonikallista, että soittaisi, niin tämähän lähtisi nyt ihan tällainen suoraan liikkeelle. Eihän tämä minkään muutu tästä. Tässä on enemmän harmonikkaa, kun se menee täällä vähän alempana bassossa. Mutta jos tätä lähtisi niin muokkaamaan vähän sille harmonikkatyyliin, niin täällä kulkee tällä tavalla, että periaatteessa tässä on vaihtobasso henkeä tässä. Niin ehkä tää voisi editoida tätä semmoisen vähän niin sanotusti keinuvaksi, että ottaisi tuohon niin perusbasson ja sitten niin tähän sitten ottaisi sitten sointubasson ja H, Fis ja niin edelleen tosta, että katsoisi täältä mikä semmoiset sopivat. Mutta tää kumminkin menisi jo ihan tällainen perusbassoilla soittaa, jos tätä katsoo, niin tää on hyvin yksinkertainen kappale. Tää soi koko ajan tuossa. Miksei tähän voisi jotakin niin bassokuviota niin miettiä. Tää on hauskan näköisiä nämä kuviot, mitä tässä on. Mutta anyway, nyt ollaan jo tässä. Ja sitten tämän jälkeen se alkaa sitten kaikenlaisena musescore-juttuna, jos tätä lähdetään niin tekemään. Mä näytän tuossa sen perusjutun. Vaihdetaan tosta pituudeksi, niin toi 4/4 nuotti. Tossa E. Ja sitten mä pistän täältä 4/4 nuotin tuohon ja merkkaan se sitten E-molliksi. Ja sitten niin, koska se on piano, niin mun täytyy tätä mikseristä vaihtaa sound fonts, organ, akkordion. Noin. Ja sitten täällä on totta kai semmonen, että käsit käyttää niitä tyylejä, niin sointumerkit, kesto. Noin, muuta se jää soimaan. Ja nyt tosta lähtisi sitten niin liikkeelle, niin tuo, mikäs mä pistäisin tuohon. Mutta tää nyt olisi tällainen, katsotaan, jos tuosta aloitetaan alusta. No. Noin. Eli tällä tavalla lähettäisiin sitä. Ja sitten jos tätä lähettäisiin tekemään muuta tämmöistä harmonikkaa niin opettelupuolen niin juttuja, niin täältä otettaisiin harmonikka. Tuolla näitä koplareita, sitten täällä mulla sorminumerolla mä oon tehnyt erilliset paletit ja niin edelleen, niin edelleen, niin edelleen. Mutta tämän näköinen tämä nuotti olisi ja sitten kun tätä lähdetään, niin tähän näkyy sitten, että tämä on tämmöinen ihme vaaka, niin ne muotoile sivuasetukset otetaan sieltä A4
Missä A4, A4? Löydy nyt A4. Tuolla A4 ja ottaisin sen pysty. Ja sitten tää tekee näitä rivivaihtoja, näitä voi poistaa tästä. Mutta tällä tavalla se lähtisi liikkeelle tämä nuotin editointi. Otetaan tähän loppuun kuitenkin vielä tätä Audiveriksen käyttöä hieman. Otetaan tämä mutkikas nuotti täältä, mitä oltiin tutkittu jo aikaisemmin. Ja tässähän oli semmoinen, että tämä tunnistaa nämä nuotit ja ne tulee tämmöisenä tumman vihreänä ja sitten nämä on sitten tämmöisenä vaaleana siinä taustalla, jota se ei ole tunnistanut. Jolloin tältähän, millä tavalla näitä lähdetään, niin täällä valikosta hirren toisella napilla löytyy glyfit ja täältä sitten lähdetään hakemaan näitä. Ja täältä löytyy sitten kvarterresti. Ja mitä siitä sitten tapahtuu, niin on se, että viimeksi käytetyistä tulee tänne sivulle viimeksi käytetyt komennot, jolloin täältä on helppo ottaa tämä tahti esimerkiksi tuonne. Ja sitten kun tätä editoidaan, niin tuolla on joku kikkari, joka me tiedetään, että se on korotus. Otetaan sitä glyfi, määritellään se sharp eli korotus, jolloin se on korotus. Ja tuolla me nähdään, että siellä on 3/4, niin tuo on 1/4 nuotti, glyfi, nuotti, tuolla nuotti ja noin. Ja viimeksi käytetyt nuotit tulee tänne sivulle työkaluvalikoimana. Ja täältä sitten vaan yksinkertaisesti lähdetään niin kuin näitä, tuolla me nähdään tommonen nuotti esimerkiksi, että se on alaspäin tuo, niin heitetään tonne nuotti. Tuolla on se augmentation dot, eli se pidennys, määritellään assign tuolta augmentation. Ja täältä löytyy sitten nämä viimeksi käytetyt työkalut. Eli tämä Audiveris on hyvin yksinkertainen kuitenkin käyttää. Ja tää kannattaa katsoa vaan, että tämä tunnistaa jonkun kikkareen, valitaan se kikkare. Ja sitten voi täältä hiiren kakkosnapilta hakea siihen niin kuin näitä mahdollisia glyfejä. Ja ylimääräistään se toki aina tunnistaa niin kuin täällä esimerkiksi, että mistä ihmeestä se keksi, että tuonne pitäisi laittaa esimerkiksi niin koko nuotti. Ja niin edelleen, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Ja täältähän se esimerkiksi ei tunnista tätä kertausmerkkiä täältä. Niin mitä todennäköisimmin se löytyy täältä jostakin. Mikähän se mahtaisi olla täällä. Barlines tuossa. Right repeat. Esimerkiksi tuossa. Noin. Ja siihen tuli se. Ja tässä on niinku tää Audiveris yksinkertaisuudessaan tämmöisenä lyhyenä vetona.